Moro! Eipä hei. Nyt kun tää syksy tässä tulee ja autolla ajellaan tuolla, niin kaikillehan tulee aina tietynlaisia tarpeita ja tämmöisiä juttuja mieleen, mitä siellä tarvitaan. Tätä tarvii. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Lasinpesuneste. Tää on vielä meidän omalla etiketillä, mikä on vähän niin kuin kunnia-asia. Tää tuoksuu. Tää haisee Tää haisee mansikalle. Tää on vähän sellainen joulupuolin olon. Niinku ihan jo ulkonäönkin. Tää on niin hyvän näköistä, että teki mieli juua. Taas. Niin. Mut en taaskaan juo. Mäkin niin paljon tosiaan autolla liikun, että on tuttu mulle sieltä. Normaalistihan eihän kukaan ajaessa tätä laita tai käytä. Aina sit kun auto on saatu parkkiin, sit vetää peltikin, eikä kun siis nokkapelti auki. Ja hintakaan ei päätä huimaa, mutta tuote huimaa. Joo. 4,50 leka. Siis tää kotikäytös. Siis onks tää nää halpa? Oo. Otanpa. Tää on hyvä. Tulkaa nyt ihmeessä hakee teitä. Siis tämähän käy päähänkin ihan. Kyllä. Tai pään päälle. Niin on silleen. Pään alle tätä voi laittaa. Niinku pään alla on niinku roppa. Kyllä tää iso, jollain on iso, jollain on pieni roppa. Näet on vielä puolella vai jäljellä? Tää oli myös omena. Mut se meni. Se meni tosiaan. Se oli parempaa kuin tää. Oli se, joo. Oli se, joo. Mut tää sopii vuoden aikaa, kun tää on tällä joulunpunainen. Punasta on. Tää on tosi. Pikkasen vettä sekaan. Sitten tää on. Tulkaa täältä ostaa, jos tätä vielä on täällä joku päivä. Noniin. Kenellä on naisi vaan?